jarrupalojen kulumisen varoitusvalo syttyy ja yhtäkkiä muistat sen jarruttaessa kuuluneen narinan, jonka yritit sivuuttaa. Tämä valo ei syty turhaan, se kertoo, että jarrupalat ovat jo loppumassa ja ne pitää oikeasti vaihtaa. Jos jatkat ajamista, jarrupolin voi tuntua epävakaammalta ja jarrutusmatka pitenee enemmän kuin odotit. Silloin viattomasta narinasta tulee vakavampi ongelma. Kuluneet jarrupalat voivat vaurioittaa jarrulevyjä, mikä tarkoittaa suurempaa remonttia ja isompaa laskua. Parempi pysähtyä ajoissa, vaihtaa jarrupalat ja palata hiljaiseen ja turvalliseen jarruttamiseen. Auto lakkaa vinkumasta ja lompakkosi kiittää. Tätä sijoituksena turvallisuuteen ja hiljaisuuteen.